Tervetuloa kuuntelemaan podcastia Ihan parasta terapiaa, psykoterapian uusinta tutkimustietoa ja kokemuksellisuutta. Tässä sarjassa sukelletaan psykoterapian uusimpiin tutkimustuloksiin ja käytännön hoitotyön kokemuksiin. Äänessä ovat erityisasiantuntijat, psykoterapeutit, arvostetuimmat kollegat. Minä olen psykologi, psykoterapeutti ja sosiaalipsykologian tohtori Niina Koivula. Ja kutsun sinut mukaan keskusteluihin, jotka tarjoavat ajateltavaa, työkaluja ja käytännön vinkkejä meille terveydenhuollon ammattilaisille. Tänään vieraanani on Eila Saarinen. Hän on ISTDP:n eli suomeksi sanottuna intensiivisen tunnefokusoidun psykodynaamisen psykoterapian kansainvälinen osaaja ja taitava opettaja ja työnohjaaja. No niin, hei Eila ja tervetuloa mun vieraaksi tähän Ihan parasta terapiaa podcastiin. Ja niille, jotka ei tunne Eilaa, niin kerrottakoon, että sä oot tosi kokenut psykologi, vaativan erityistason psykodynaaminen psykoterapeutti ja psykoanalyytikko. Kiitos paljon, kiitos paljon. Joo, me ollaan Eilan kanssa opiskeltu paljon yhdessä ISTDPtä, eli intensiivistä tunnefokusoitua psykodynaamista psykoterapiaa. Ja mun on Eila aina tehnyt suuren vaikutuksen se, kuinka sä kutsut potilaita sellaiseen tosi intensiiviseen tunneyhteyteen, sellaisella henkilökohtaisella tasolla. Ja sä oot sillai tosi läsnä asiakkaalle ja siinä on semmoinen hyväksynnän ilmapiiri. Että vaikka ne tunteet ja kokemukset voi olla tosi pelottavia, aggressiivista, kivuliasta, niin selvästi potilaiden on turvallista kokea niitä sun kanssa. Ja siksi mä oon ihan siis mielettömän iloinen, että sä suostuit tulee tähän podcastiin mukaan mun ensimmäiseksi vieraaksi. Ja mullahan on tässä tämmöinen kunnianhimo ja pyrkimys syventää tätä mielenterveyteen ja sen hoitoon liittyvää keskustelua Suomessa. Että päästäisiin niistä pintaongelmista sinne ytimessä oleviin oikeastaan niin kuin ihmisyyden perusilmiöihin. Ja mä tiedän, että sulla, jos kenellä on tosiaan substanssia vastata tähän mun kutsuhuutoon, joten tervetuloa Eila. Kiitos paljon, kiitos paljon. Hyvältä kuulostaa. Me tehdään tätä tälleen etänä ja mä oon täällä mun vastaanottohuoneessa, mikä näkyy täällä mun taustalla ja sä näytät teillä olevan kans sun omalla vastiksella. Kyllä, kyllä. Mä tiedänkin, mä oon käynyt siellä sun vieraana, niin se on Helsingin keskustassa siellä Isoropalla. Millaisia asiakkaita sulla käy? Minkä takia ihmiset tulee tai mistä syistä ihmiset tulee sun vastaanotolle? No tietysti hyvin vaihtelevasti, mutta siis totta kai siis erilaiset kysymykset mielenterveyteen liittyen. Siis yleinen paha olo, mieliala-asiat, alavireisyys, ahdistus, erilaiset oireet, ihmissuhdevaikeudet, ristiriidat. Siis ylipäätään, että jotenkin on havahduttu siihen, että olisiko tässä jotakin niin kuin psykologista, olisiko tässä jotakin mielen sisäistä ja voisi lähteä katsoa, että voisiko sille jotakin tehdä. No mitä siellä sun vastaanotolla sitten tehdään, että millainen sun tyyli on terapeuttina? Joo, varmaan itse asiassa toi, mitä sä tuossa aluksi sanoitkin, että jotenkin ajatus sitä, että voitaisiin päästä sinne pinnan alle hahmottamaan sitä, että mitä siellä niin kuin syvemmällä tapahtuu, että onko siellä jotakin sellaista tunnetasolla, joka jotenkin provosoisi niitä käytännön tasolla näkyviä vaikeuksia tai oireita. Että päästäisiin käsiksi siihen, että mitä siellä on niin kuin jotenkin mennyt sillä tavalla, että se haittaa elämää just nyt. Eli pyritään niin kuin sen käytännön tämänhetkisen tilanteen kautta ottaa siitä mahdollisimman tarkasti kiinni, missä henkilö huomaa tai me huomataan, että jotakin ongelmallista lähtee käyntiin itsessä ihmissuhteissa. Ja sitten katsotaan, että mitä se oikeastaan saattaisi niin kuin kokonaisuudessaan olla, mitkä kaikki tekijät siihen siellä syvemmällä tasolla vaikuttaa. Eli pyritään sen konkreettisen tämänhetkisen tilanteen kautta tavoittaa sitä kokemuksellista tasoa, joka siinä jotenkuten niin kuin aktivoituu, mahdollisesti sitten tuottaa niitä ongelmia.
Eli päästäisiin käsittelemään niitä taustalla vaikuttavia tunnekokemuksia, ristiriitaisia isoja tunteita, jotka kenties on ollut jossakin vaiheessa mahdottomia yksin prosessoida ja kohdata. Sen takia ne on jouduttu laittaa sivuun. Ja sitten ne kuitenkin tuottaa siellä taustalla ongelmia suhteessa itseen ja suhteessa toisiin. Onko se niin kuin keskustelua, niin jos ajatellaan ihan konkreettisella tasolla, niin Niinpä, joo. kun ihminen tulee sun ovesta sisään, niin mitä siellä niin kuin ihan konkreettisesti tapahtuu? Joo, keskustelusta toki lähdetään niin kuin liikkeelle ja lähdetään katsoa sitä, että mihin tosiaan ihminen itse kokee, että hän tällä hetkellä nyt olisi hakemassa sitä apua. Ja jos näyttää siltä, että se voisi olla niin kuin psykoterapeuttisesti mahdollista lähestyä, eli me saadaan se näkemys, että tässä voisi olla joku mielen sisäinen probleema. Niin sitten sen keskustelun kautta tosiaan pyritään muodostamaan tarkemmin käsitys, että mihin suuntaan me ollaan niin kuin menossa. Ja se prosessointivaihe sitten on sitten taas sitä kokemuksellista työskentelyä. Että mä ajattelen niin, että se pelkkä puhe ei välttämättä riitä. Tai se ajattelun taso ei riitä. Tarvitaan yhteys sinne kehoon ja perusemootioihin siellä, niiden fysiologiaan myös. Eli pyritään saamaan se tunteiden kokemuksellinen työskentely käyntiin, joka tarkoittaa just sen ajattelun lisäksi niin sitä kokemuksellista tasoa, jossa myös niihin tunteisiin liittyvä fysiologia aktivoituu. Tämä tunnefokusoitu intensiivinen psykodynaaminen psykoterapia, joka on jälleen tämmöinen yksi kirjainhirviö täällä niin kuin terapiamaailmassa, eli ISTDP, niin tämä alkaakin olla monille mielenterveysalan toimijoille jo tuttu, mutta varsinkin kansainvälisesti se on niin kuin tosi kovassa nosteessa sen takia, että siitä on niin hyvää tutkimusnäyttöä. Kyllä. Jos sä avaisit sitä vähän niin kuin pähkinänkuoressa, että mitä se tarkoittaa, miten se vaikka eroaa sitten ihan semmoisesta perinteisestä psykoanalyysistä tai psykodynaamisesta psykoterapiasta? Joo, no se ero on just ehkä nimenomaan tämä kokemuksellinen työstäminen, siis se, että ei puhuta siitä kuin tunnekokemuksesta, vaan koetaan se siinä aktiivisesti yhteistyössä siinä tunnilla, joka sitten hyvässä tapauksessa tarkoittaa sitä, että kun ne ristiriitaiset perustunteet sieltä lähtee prosessoitumaan, niin tavallaan se koko mieli voikin lähteä niin kuin nostaa tavallaan niitä aikaisempia kokemuksia sillä lailla, että se tavallaan se integraatioprosessi pääsee sieltä käyntiin. Kun joku tunne, joka on aikaisemmin ollut ehkä liian pelottava, niin tulee siinä. Mikä se voisi olla? Mikä voisi olla vaikka semmoinen tunne, mitä sulle tulee mieleen? Se voi olla se voi olla erityyppisiä tunteita. Se voi olla surua, se voi olla vihaa, se voi olla inhoa, mutta se voi olla myös jotain kiintymyssuhteisiin liittyviä kaipauksen tunteita. Erityyppisiä näitä perustunteita, jotka henkilön aikaisemmassa historiassa, niissä kiintymyssuhteissa, joissa hän on kasvanut, niin ne on tavalla tai toisella ollut vaarallisia. Tarkoittaa sitä, että ne on jollakin tavalla sille vanhemmalle ollut jotenkin sellaisia, että vanhempi ei ole niitä pystynyt yhdessä lapsen kanssa kohtaamaan, jolloin niihin ei ole sitä elävää yhteyttä voinut säilyttää. Mutta siinä tapauksessa, että tällainen tunne sitten, siinä tunnella tulee kohdatuksi ja koetuksi. Mitä sä ajattelet, että mikä tässä on niin kuin keskeistä niin kuin sitten sen oireen lievittymisen näkökulmasta? Ja sehän tässä just onkin mielenkiintoista, että kun se tuntuu, että sillä hyvässä tapauksessa sillä on niin kuin suora yhteys siihen oireeseen tai ongelmaan. Että jos ajattelee, että vaikka että sen tunteen välttäminen on johtanut jotenkin siihen oireeseen tai ongelmaan.
että jos sen sijaan, että olisi ollut turvallista kohdata sitä tunnetta, niin siihen on väliin tullut ahdistusta. No, sitten jos se tunne tuleekin sieltä prosessoiduksi, niin sillä ahdistukselle ei ole tarvetta. Tai vastaavasti, jos vaikkapa vihan tunne, joka monesti on tietysti kiintymyssuhteissa pelottavaa, ei ole ollut turvallinen, kun se voisi ruveta kääntyä itseään vastaan niin kuin sisäänpäin ja sitten tuottaa vaikka depressiivisia oireita. Niin jos se tunne sitten voi tulla kohdutuksi, niin hyvässä tapauksessa tarvetta sille sisäänkääntämiselle ei enää samassa mielessä ole ja se depressiivinen oire voi lähteä lievenemään. Tavallaan tämä tuo niinku semmoisen niinku tieteellisen viitekehyksen siihen kaikkeen, mistä hirveän paljon puhutaan, niinku vaikka jossain somessa tämmöisestä niinku itsensä rakastamisesta ja semmoisesta lempeydestä ja armollisuudesta ja vähän niin kuin, mikä monesti on vähän semmoista niin kuin höttöstä ja vähän niin kuin tämmöistä, niin kuin, tavallaan, että okei, että ihmisillä on niin kuin kaipuu ja tarve puhua näistä, koska on, niin kuin, on ne perusinhimilliset prosessit siellä ja ne ilmiöt, mutta että tämä tuo niin kuin sen tieteellisen pohjan sille, mistä on kyse. Kyllä. Mä varmasti voisin hyvinkin, se voi hyvin ajatella noin, että nimenomaan, että se mahdollisuus siihen itsemyötätuntoon todellakin voi lisääntyä sitä kautta, että ne niin kuin sellaisia sisäisiä väliin tulevia esteitä saadaan sieltä pois. Tutkimusnäyttöä tästä kokemuksellisesta työskentelystä on kertynyt jo pidemmältä ajalta ja me ollaan sillä tavalla kivassa tilanteessa, että siellä on ihan juuri siis toukokuussa tänä vuonna tullut ulos tämmöinen Peter Liljegrenin ja kumppaneiden meta-analyysiartikkeli, katsausartikkeli. Joo, mä en olekaan siis lukenut sitä tai en ole ehtinyt katsoa sitä, niin kerrotko sä, että mitä siinä, mitkä ovat päivän polttavat löydökset? Tämä oli sillain, niin kuin tosi totta kai tämä on niin kuin laaja artikkeli ja se löytyy ihan tuolta Clinical Psychology ja Psychotherapy-lehdestä. Joo, laitetaan linkki sitten tuonne Open Access saatavilla. Joo, saatavilla ihan tämä koko materiaalikin. Mutta tämä on tosiaan tämmöinen 10 vuoden katsaus ja meta-analyysi artikkeli, ison työn ovat siellä kollegat ruotsalaisen Peter Liljegrenin johdolla tehneet. Peter on muutenkin tosi merkittävä tutkija niin kuin kokemuksellisen ja psykodynaamisen psykoterapian osalta. Artikkelihan on sisällytetty, tai tähän heidän tutkimushankkeeseensa on sisällytetty 57 satunnaistettua kontrolloitua tutkimusta nimenomaan niin kuin kokemuksellisesta dynaamisesta psykoterapiasta. Ja kokonaisuutena niin kyllä niin kuin semmoista ihan merkittävää vaikuttavuutta osoittaa kaiken kaikkiaan. Tässä todetaan, että meta-analyysit osoittaa, että vaikuttavia inaktiivisiin vertailuryhmiin verrattuna hoidon päättyessä sitten verrattuna aktiivisiin hoitoihin ei saatu isoa eroa, mutta sitten seurannassa kuitenkin tämä kokemuksellisten dynaamisten hoitojen vaikutus nousikin merkittäväksi. Ja tämä on niin kuin mielenkiintoinen tulos sinänsä. Eli siis tarkoittaako se, että sitten hoidon päättymisen jälkeen seurannassa, niin kun potilaita on seurattu hoidon päättymisen jälkeen, niin silloin se suhteessa niin hoidon vaikutus on suhteessa sama vai suurempi kuin? Se on ollut sitten jonkin verran suurempi tämän katsauksen mukaan kuin sitten niin kuin niiden muiden verrattujen aktiivisten hoitojen. Et sinänsä siinä hoidon päättymiskohdassa sitä eroa ei välttämättä ollut havaittavissa, mutta sitten toki tässä on varmaan eri mittaisia seuranta-aikoja, mutta seuranta-aikana kuitenkin sieltä on sitä efektiä tullut, mikä on tosi jännittävää. Että jotenkin kertoisi sitä, että se kokemuksellinen työskentely on sitten kantanut hedelmää myös vähän niin kuin pitkäjänteisesti. Ja kaiken kaikkiaan tietysti, lisätutkimusta toki aina tarvitaan, mutta... Joo.
Miten sä ymmärrät tämän eron, tai että mistä tämä vaikutus johtuu, että mistä tämä pitkäkestoinen vaikuttavuus tälle Mm. hoidolle niin johtuu? Miten sä ymmärrät sen? Kielkin tuossa sitä spekuloivat ja varmaan itsekin ajattelen, että juuri tämä, että jos se kokemuksellinen työskentely lähtee sillä lailla käyntiin, että jotain sellaista, joka aikaisemmin ei ole voinut prosessoitua ja niin kuin integroitua, niin jos niin tapahtuu, että se mahdollistaa sitten kaiken kaikkiaan enemmän niin kuin sitä liikkumatilaa suhteessa itseen ja samalla sitten tietysti vuorovaikutustilanteissa suhteessa muihin ihmisiin, jolloin se voi olla niin kuin semmoinen kertautuva positiivinen vaikutus. Ja ajattelet sä, että se tarkoittaa itse asiassa sitä, että persoonallisuus muuttuu, että ne persoonan rakenteet muuttuu ja sitten kun ne muuttuu tai lähtee muutokseen, niin siinä on semmoista lumipalloefektiä. Sitten tavallaan ne lähtee niin kuin muuttamaan niin kuin tavallaan kehämäisesti niin kuin itseään niin kuin vielä lisää niin kuin siinä. Joo, kyllä mä ajattelen niin, toi on kanssa hyvin sanottu. Ja jos sitä ajattelisi niin kuin itse asiassa nimenomaan tämän ISTDP-kielen kautta ja ehkä erityisesti sitten vielä tämän attachment-based ISTDP, eli kiintymyssuhteeseen keskittyvän ISTDP-työskentelyn kautta, niin silloin nimenomaan se kiintymyssuhteessa itseenhän siinä lähtee muuttumaan niin kuin turvallisemmaksi. Joo. Ja puhutaankin siitä, että vaikka siinä olisikin aikaisemmin ollut turvattomuutta niissä kasvuvuosien kiintymyssuhteissa ja sitä kautta suhteessa itseen, niin se mahdollisuus, että se kiintymyssuhde suhteessa itseen rupeakin muuttua tosiaan turvalliseksi. Englanniksi sanotaan niin kuin acquired secure autonomy, eli sellainen myöhemmällä iällä niin kuin rakennettu turvallinen autonomia. Kuinka paljon siinä on kyse siitä, että se kun terapeutti tulee niin kuin turvalliseksi kiintymyssuhdeobjektiksi, niin siitä tulee uusi kokemus. Joo, se on varmasti osa prosessia, kyllä. Ja itse asiassa tästä tulee tietysti mieleen tämä toinen tutkimus, joka on myös suht tuoretta, Joel Townin ja kumppaneiden tutkimus taas sitten depressiomekanismista dynaamisessa terapiassa, jossa he teki juuri tämän löydöksen, että silloin kun siinä persoonallisuuden rakentumisessa on ollut enemmän haasteita, niin silloin juuri tämä korvaava kokemus, joka siinä terapiasuhteessa voi tapahtua, niin niiden emootioiden prosessoinnin kannalta näyttäisi olevan niin kuin merkittävässä roolissa siinä muutosprosessissa. Mutta mä ajattelen kyllä, että siinä on niin kuin kaksi komponenttia. Että siinä on toki tämä turvallinen yhteistyösuhde, mutta myös niin kuin ihan se yksilön oma aktiivinen rooli suhteessa omaan mieleen. Eli kun siellä on se terve puoli ja toisaalta sitten siellä on se puoli hänen kannaltaan niin kuin haitallinen puoli, joka estää sitä hyvää yhteyttä itseen ja muihin, niin henkilö oppii tai ihmisen on niin kuin mahdollista ruveta näkemään se puoli selkeämmin. Ja hän rupeaa niin kuin raivaa enemmän tilaa sille terveelle puolelle. Joo. Jolloin hänelle tulee myös itselle keinoja sit suhteessa siihen haitalliseen puoleen. Ja tässä on tietysti myös tosi tärkeää se oma halu ja motivaatio tehdä niitä tekoja, ottaa niitä askelia, muuttaa sitä katsetta. Niin. Muuttaa sitä katsetta itseen hyväksyvämmäksi. Joo, että sillä tavalla, että jos ajatellaan niin kuin sanaa hoito, niin psykoterapiahan on niin kuin, hoitona potilaan omaa aktiivisuutta vaativa. Kyllä, joo. Että se ei ole jotain, mikä tapahtuu sulle. Se ei ole taas yksi asia, joka tapahtuu sulle. Että terapeutti ei tee sitä. Joo, juuri näin.
Ja tästä me ehkä tullaan myös yhteen hyvin itse asiassa ainakin minulle henkilökohtaisesti tosi tärkeäseen asiaan nimenomaan tässä kokemuksellisessa ISTDP-työskentelyssä, siis myös se niin kuin vahvuus, siis se ajatus siitä, että kaikki meistä voi olla vahvoja. Ei niin, että terapeutti on nyt jotenkin ikään kuin viisaampi, vaan niin kuin, kun saadaan sieltä sitä estettä, joka estää sitä hyvää yhteyttä itseen, niin kun nimenomaan, että henkilö saa sen oman vahvuuden niin kuin täysmittaisesti käyttöön. Joo. Ja että se ei ole jotain, että nyt valutetaan viisautta ja hyvää niin kuin ylhäältä potilaalle, vaikka tulkintojen muodossa ja sitten potilas voi. Nimenomaan näin, että ei näin, vaan todella, että siinä yhteistyösuhteessa niin voidaan raivata sitä tilaa, että hän sit itse kokee niitä asioita, työstää niitä ja tekee niitä linkkejä ja muuttaa sitä suhdetta itseen. Ja tietysti jos ajattelee, että mitä tahansa, niin kuin mitä me ymmärretään neuropsykologisesti, niin että saadaan niin kuin muutoksia pääkoppaan, niin samalla tavalla kuin, niin kuin lihaksiin tai mihin tahansa, että se vaatii ponnistelua. Että ne muutokset ei tapahdu niin kuin itsestään, vaan ponnistelun kautta. Joo. Ja tietty määrä epämukavuutta myös. Joo, se on vaaditaan. juuri näin. Usein se palkinto voi tulla niin kuin jollain tavalla havaittavaksi kuitenkin ihan nopeastikin. Et jos me ajatellaan, että meidän tavoite on, että tunnilla päästään kokemuksellisesti työskentelemään, eli koetaan jotakin, prosessoidaan jotakin tunnetta. No siinä on totta kai se epämukava vaihe ensin, kun mennään sitä tunnetta kohti, koska se on ollut pelottava pitkään, niin kaikenlaiset mielen mekanismit sieltä tulee väliin, ja niin kuin sanoit, älä mene tähän suuntaan. Mutta sitten kun sinne uskaltaudutaan ja se kokemus pääsee niin kuin menemään sen aaltomaisen liikkeensä, minkä se menee, ja nostaa sitten niitä muistoja ja linkkejä. Mutta se myös niin kuin tuo sitä helpotusta ja rauhaa ja rentoutta. Joo. Just sitä tietynlaista tyyneyttä, jota monet vakavasta ahdistuksesta kärsivät tosi paljon kaipailee. Joo, kyllä. Elämäänsä. Joo. Jos tästä kiintymyssuhden näkökulmasta ajatellaan nyt sitten niin kuin meidän muita terveydenhuollon ammattihenkilökollegoita, lääkäreitä, hoitajia, muuta terapiatyötä tekevää henkilöstöä, niin millaisia vinkkejä sulla on, että millä tavalla vaikka lääkäri voisi lähestyä sitä potilaan mielenterveysongelmista kärsivän, sanotaan vaikka masentuneen tai ahdistuneen potilaan tilannetta tästä niin kuin kiintymyssuhteiden näkökulmasta? Se onkin monimutkainen kysymys, koska varmasti on niin, että vastaanotolle ei ihan hirveästi ole aikaa. Että siinä on kuitenkin sitä niin kuin diagnostiikkaa ja kokonaistilanteen miettimistä ja lääkitysasioita ja muuta, mitä pitää suunnitella ja ottaa huomioon. Mutta jos se yhtään itselle tuntuu luontevalta, niin on tietysti mahdollista jotenkin niin kuin lähestyä sitä kysymystä, että miten henkilö niin kuin itse näkee sen. Että mistä vaikkapa tässä ahdistuksessa tai tässä masennusoireistossa on kyse. Että onko hänellä niin kuin itsellä jotenkin sellainen fiilis, että tämä niin kuin liittyisi johonkin, että ei ole niin kuin puhtaasti ikään kuin fysiologinen tai medikaalinen ilmiö, joka voisi antaa vinkkejä sitten siihen, että okei, että hän ajattelee, että tämä liittyy koulukiusaamuskokemuksiin tai tämä liittyy johonkin perheessä olleisiin tilanteisiin tai tapahtumiin, niin joka sitten tavallaan antaisi näkymään siihen niin kuin psykologiseen ja kiintymyssuhdetilanteeseen. Jos ajattelee lääkärin näkökulmasta, hän miettii sitten, että okei, no tämä potilas nyt olisi niin kuin ehkä kiinnostunut psykoterapiasta, ehkä sanookin, että haluaisi, on kuullut, että siitä voi olla apua. Ja, että miten lääkäri voi arvioida, että onko tämä ISTDP nyt sitten just tälle henkilölle hänen problematiikkaansa sopiva hoitomuoto. Millaisia peukalosääntöjä?
Kliinisen kokemuksen kautta ja sitten tästä ISTDP-kirjallisuudestakin, niin sen voi todeta, että menetelmä toimii hyvin erityyppisillä potilasryhmillä. Että just tietysti nämä tyypilliset ahdistus, masennus, oireet, mutta myös somatisaatio, persoonallisuushäiriöt. Tutkimusta tai näyttöä on myös vaativammistakin niin kuin psyykkisistä häiriöistä ihan psykooseihin asti. Toki sit puhutaan jo niin kuin erikoistuneista psykoterapeuteista, joita tällä hetkellä meillä ei kyllä tämän menetelmän osalta Suomesta vielä ole. Sinänsä niin kuin sen häiriöluokan osalta ei tarvitse miettiä, että voisiko tämä toimia, kun näyttöä niin kuin kyllä eri häiriöluokista on. Toki sitten on ihan se henkilön oma kiinnostus, että ajatteleeko hän, että tässä olisi joku emotionaalinen probleema. Jos ajattelee, että ei ole, että haluan mieluummin keskustella niin kuin ratkaisuista tulevaisuuteen tyyppisesti, sittenhän se ei tietysti se intressi ole sen tyyppinen. Mutta ylipäätään, että jos on jotenkin henkilöllä itsellä semmoinen fiilis, että, tai edes se kysymys, että voisiko tässä olla jotakin, joka tunnetasolla tähän vaikuttaa. Joo. No onko jotain semmoista, milloin sä et suosittelisi? Varmaan hyvin niin kuin sama, mitä ehkä yleisestikin psykoterapiaa ajatellen, että aktiivinen päihdeongelma toki on sellainen, jota varmaan jouduttaisiin hoitamaan ensin. Tietysti niin kuin aktiivinen itsemurha riski on toki asia, jota sitten joudutaan arvioimaan niin kuin eri lailla, että missä kohtaa hoitoa olisi syytä tehdä mitäkin. Hei, kiitos Eila. Tämä on ollut siis todella ilo ja kunnia saada sun kanssa jutella näistä. Nämä on niin tosi koskettaviakin. Me puhuttiin tietysti nyt paljon tutkimuksesta ja se on tosi tärkeää, että me ollaan niin kuin vakaalla pohjalla tässä. Ja nämä on tietysti tosi isoja ja tärkeitä asioita, nämä heidän perustunteet ja sitten ihmisten kohtaaminen ja sitten se toivon elementti, että ei tarvitse kärsiä näistä oireista, vaan voi elää sitä hyvää, tyyntä, rauhallista tai villiä elämää. Jos aihepiiri alkoi kiinnostamaan enemmän, kannattaa käydä katsomassa tämän jakson muistiinpanot. Siellä on linkit näihin tutkimuksiin, joista me Eilan kanssa puhuttiin, ja sitten muutamia muita resursseja ISTDP:hen liittyen. Mä oon myös tosi kiitollinen, jos jätät palautetta sille alustalle, missä tätä kuuntelit tai katsoit. Mä käyn suurella uteliaisuudella lukemassa kaikki kommentit. Tää oli ensimmäinen Ihan parasta terapiaa podcast-jakso ja lisää on tulossa. Joten laita tää seurantaan, niin pysyt ajan tasalla uusimmista psykoterapiatuulista. Kiitos, että kuuntelit tämän jakson ja lopuksi täytyy tietysti muistuttaa, että ihan parasta terapiaa on tietysti psykoterapia.